Ei vittu, ei helvetti perse. Osta sosse. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Naamin varmaan laitekin rekordi, saatana. Velleri. Neikeri. Osta sosse. Ei vittu, ei helvetti. Ei vittu, ei helvetti. Ei vittu, ei helvetti. Velleri. Osta ketunna. Mikä tuolla? Sosse! Ei helvetti. Voi. Sosse! Neikerinä pitää teurastaa, niin se ei oo nyt just tällä hetkellä. Voi perkele. Sosse! En minä tiedä miltä se näyttää ja missä se asuu. Minä näen vaan, että pallosos. Sosse! Tomi! No. Osta ketun nahka. Tomi! Vittu kun huulet ihan tunnottaa vai? Kai. Vai onko? No ei. Velleri naamis neekeri sosse. Niin. No minä oon juonut yhden oluen ja sinne suuntaan jotain. 3+7, paljon se tekee? Litraa. Ei vittu, ja sama. Mistä urheilusuorituksesta sinä puhuu? Hyvä kuuluu, Tomi. On kyllä. Vittu, lehmä. Sosse! Niin, semmonen homma, että mennään... Sosse!